Pikkuhiljaa alkaa selvitä, kuka on antanut sinimaallisen siemeniä yliherkälle repaleen liehulle. Veikka Aapasuo Honottama on viimeisiä, joka alkaa aavistaa pahinta, vaikka hänen pitäisi olla ensimmäinen, koska juuri hän on menettänyt totossa koko omaisuutensa, vaikkei hänen rikkauksiin tottunut vaimonsa Taimi Latvala Honottama, eikä jättiperintöä tietämättään turhaan odotteleva poikansa Vesa Latvala Honottama, saati perijän morsioksi itseään tyrkyttävä Anna Rahnoja, tiedäkään mistään mitään. Toisaalta myöskään Veikka Aapasuo Honottama ei tiedä, että vaikka Vesa onkin hänen poikansa, ei Taimi ole Vesan oikea äiti, vaikka tämä tietääkin, ettei ole, mutta ei kerro sitä miehelleen eikä pojalleen, jonka äiti hän teeskentelee olevansa. Kukaan ei myöskään tiedä, miksei Honottamalan kartanon piika, Lauha Pöpörö, kerro, että hän on omakätisesti synnyttänyt sekä Vesan että Raita Latvala Honottaman, ja myös oman poikansa Immu Pöpörön, joista viime mainitut ovat yllättäen rakastuneet toisiinsa, vaikkeivät ole edes nähneet toisiaan, koska ovat sokeita. Kuka kiristää Lauha Pöpöröä niin, ettei hän uskalla kertoa totuutta? Entä kuka maksaa Immu Pöpörölle, jotta hän esittäisi rakastunutta Raita Latvala Honottamalle, josta hän ei tosiasiassa välitä hiukkaakaan? Onko Immu todellakin Lauhan poika? Onko hän edes sokea? Ja jos on, miten hän saattoi tunnistaa valokuvasta Ali bin Rahmani El Eskelin sekä hänen salatun poikansa Toivo Isänmaan, jonka joku on murhannut, vaikka olikin sokea? Siis Immu oli sokea, ei Toivo, eikä Ali bin, eikä murhaaja. Tai toisaalta kylläkin Toivo, koska voidaanhan ajatella, että ihminen, joka on vainaa, on myös sokea, koska hänkään ei näe mitään. Ja kyllähän murhaajakin saattoi olla sokea, jos hän oli Raita Latvala Honottama tai Immu Pöpörö, sikäli kuin jompikumpi heistä on sokea. Sokea ei missään tapauksessa ole Mika-Kalle Pinkoo tai Pinkoi, joka näki kaiken, eikä Ulla Kollaa, joka löysi Ullakolta jyväsen totuutta. Kukas teistä on siis varastanut ne kullat, hopeat, tinat ja timantit, joiden vieminen kartanon alla tasaa varashälyttimet soi? Äiti, mä en kyllä vienyt kuin Flyygelin ja isi klemmarikotelon. Miten saatoit viedä klemmarit? Isi tarvitsee niitä. Ja Flyygelin rakkaani, aiotko ryhtyä pianistiksi? Ei, kun vei sen kirpputorille. Se oli hyvä ajatus, kultaseni, mutta sinun olisi pitänyt kertoa, ettei viikkorahasi riitä. Te olette typeryksiä koko suku ja oikea varas on tuo luihuvartija P. Kaalimaa. Kuinka uskallat? Meikö typeryksiä? Me, jotka olemme juuri menettäneet koko omaisuutemme, vaikka me vielä sitä tiedäkään. Koko omaisuudenko? Äiti, koko omaisuuden, nukkeni ja kaikki. Ei! Koko omaisuuden, poikani. Vai niin? Siispä hyvästi, Vesa. Se oli kaunista niin kauan kuin sitä kesti. Nyt minä lähden iskemään Ali bin Rahmani El Eskel. Anna, ei, se on kaikki Barbini. Hyvästi köyhyys. Ha, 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 ha. Hän se oli. Hän varasti kartanon kullat, hopeat, tinat ja timantit. Perään vartija P. Kaalimaa, puskii! Mutta hän oli ensimmäistä kertaa maillamme ja... Älä puolusta sitä letukkaa. Hän se oli. Hän varasti kaiken. Perään vartija, perään, puskii P. Täällä vain hänet! Anna! Anna! Milloin selviää, että P. Kaalimaa, vartija, on todellinen varas? Kenen hyväksi hän työskenteli? Saako Anna Rahnoja kantaa syytä, kunnes luopuu lopullisesti Honottamalan miniyydistä? Alkaako Marina Finni Purnalla sitten tavoitella Vesa Latvala Honottamaa, vai tekeekö sen unelma pulla? Miksi Urja Kohtalon velipuoli Auvo Ilonen hymyilee myhäillen Urjan kohtalolle? Murhasiko Toivo Isänmaa Urja Kohtalon vaiko Orvo Noloisen? Vai murhasiko hän sittenkään itse? Vai murhattiko hänet ja jos niin kenen toimesta? Kuinka murhattu Kerttuli päätyi viidakosta Honottamalan salin lattialle? Miksei Kerttulin murhattu isä Pärttyli päätynyt myös lattialle? Miksei kukaan huomaa, että Kerttuli ja Pärttyli on murhattu?